sanoa, että tulostarja on varsin komea. Hänellä jäi näyttöhaluja M-valinnoista. Hän on tänään tehnyt omat puumerkkinsä valintasoppaan. Paras avausheitollaan 82.32. Moron heitti äsken 79.04. Hakkarainen heitti ennen tämän kilpailun ykkösheittoaan parhaansa 2 viikkoa sitten Lappeenrannassa, joten kultahuippu on todella lähestymässä. Tässä Harri 4. Ja jälleen komeasti päälle 80. On Kaalin Kaijun mies kovasta vedosta. Raamejahan Harrilla on mahtavasti. Nyt on taistelutahtoa mukana vedossa. On ruoskamaista sivallusta ja sitten se lentää komeasti päälle 80 metrin. metriä. Suomen kesätilaston 3. tulos ja Harri Hakkaraisen oma ennätys. Se parani yli 0,5 metrillä entisestään. Harri Hakkarainen on tekemässä JS